Tervetuloa kaikille meidän erittäin satunnaisesti arvotun roadtripin pariin. Kyllä. Mitkä fiilikset? Erittäin sekavat ja hämmentyneet, että mitä me ollaan tässä parhaillaan tekemässä. Meikä ette vieläkään ihan tarkalleen tiedä, mitä tulee tapahtua, mutta katsotaan. Mulle tuli mieleen tämmönen idea, kun Iiro on tehnyt paljon tämmösiä missä mä oon videoita. Liikaa. Ja nyt me toteutetaan tää niinku tälleen niinku in real life. Me pelattiin Iiron kanavalla GeoGuessria ja päätettiin, että hei, mehän muuten lähdetään noihin paikkoihin, mitä tässä pelissä nyt tulee. Ja täällä sitä ollaan matkalla. Meitsi haki Iiron Turusta ja me ollaan nyt matkalla kohti Raumaa. Ja me ei olla tätä roadtrippia oikeastaan yhtään ehditty suunnittelemaan. Siis ei mitenkään. Ville vaan kaappas mun kyytiin ja nyt ollaan tässä matkalla. Että kyllä, mä kidnappasin Iiro ja nyt olisi tarkoitus 3 päivän reissu tehdä. Varautukaa hyvin epäpätevään matkaa opastukseen. Kyllä. Täällä sitten ollaan keskellä moottoritietä ja nyt pitää tehdä U-käännös. Iiro, mikä juttu? Otettiin tuosta laitilan virvoitusjuomat tehdä. Siellä on tehtaan myyvällä, mennään siellä käymään. Ja no joo, tämähän on hyvä. Nyt sieltä kuule reissujuomat. Kyllä. Kato, siinä on virvoitusjuomat eros. Täällä on aika monen tungos kyllä täällä, et en tiedä. En niin, on kyllä yleisöryhmä. Onko jotain, joo. No mennään katsomaan. Nyt löytyi mahtava matkamuisto. Mä ajattelin tänne tämmöiseen puukoriin ottaa vähän limpparia messiin. Ja täältä löytyy myöskin kaikkea laitilan alkoholijuttuja myöskin, mutta mä en käytä itse alkoholia. Niin. Mutta nyt limpparit messiin ja jatketaan matkaa. Tämmöistä tarttu messiin. Mitäs kyllä. No, pitihän sitä nyt tälleen Sastamalan poikana ostaa vähän Herra Hakkaraisen juomaa. Siis Mauri Kunnas. Se on boss. Kyllä. Mihinköhän me nyt laitetaan nää kilisemään? Niistä mä mietin, että mihin ne mahtuu täällä. Ja niin, että meillä on oikeesti auto ihan siis täällä. Tää on niin, niin hävytön. No niin, sit jatketaan taas matkaa. Tien päälle. Voisi sun kertoa jonkun pienen faktapläjäyksen Raumasta. Rauma on Suomen 4. vanhin kaupunki. Oho, tää on tärkein info. Okay. Sitten pitää ehdottomasti tarkastaa se vanha kaupunki. Kyllä. Sitten lukee, että Raumalla on ainoana Suomessa 2 Unescon maailmanperintökohdetta. Oho, hei, mitäs niitä on? Pohjoismaiden suurin yhtenäinen ja hyvin säilynyt vanha puutaloalue, eli siis tosiaan vanha Rauma on se toinen mistä. Joka on elävä ja kaunis kaupungin keskus, täynnä museoita, kauppoja, ravintoloita ja koteja. Toinen kohteesta on pronssikautinen kalmistoalue Sammanlahdenmäki. Joo, löydettiin tämmönen erittäin hämmentävä kyltti täältä. Eli tasavallan presidentti Risto Ryti aloitti lakimies uransa tässä talossa. Vuonna 1910. Kyllä. Täynnä historiaa, vanha Rauma. Vieraille sinäkin. Kyllä. Täällä on aivan täydellinen keli. Melkein oikeesti pärjäis T-paidalla. Melkein. Ja täällä sitten ollaan vanhassa Raumassa. Sairaan kivoja tämmösiä niinku katuja ja nää on kivan värikkäitä nää puutalat. Ja niinku, tää on just tämmönen niinku Instagram-täydellisyys. Kyllä. Ja siis tuolla oli jotain valokuvastudioita, ne oli ottanut kaikkia hienoja hääkuvia täällä. Niinku, aika tämmönen niinku maalaisromanttinen paikka niin sanotusti. 5/5. Tulee jotenkin tosi kesäinen fiilis myöskin, kun on niin lämmintä ja sit tämmösiä puutaloja täällä jotenkin. Onks Raumalla joku murre? Oh. Minkälainen? Siis no en mä osaa matkia. Etkö? Yritä ees. No ei mitään hajuakaan. Mikä tää nyt olis yritä matkia? Tää on Rauma challenge. Ei mulla mitään hajuakaan tästä Rauman murteesta. Siis se on vähän niinku, oikein nyt joku lyömuju kun mä sanon näin, mut siis se kuulostaa vähän niinku Turun murteelta, mutta enemmän niinku menee yleensä. Tai siis sellainen, tai niinku, siis, sitä on vähän paha selittää. Se kuulostaa niinku vähän eri kieleltä. Niinku vähän niinku... Älkää tuomikko mua! Siis vähän niinku Turkua, mutta... Vähän niinku Turkua, mutta vähän enemmän mongerretaan vai? Niin, siis vähän sellainen niinku... Iiron kuote. Niinku kuuma peruna suusta jotain niinku. Koittaa puhua suomea, mutta ei ihan kunnolla pysty. Se kuulostaa niinku Raumalla. Hei, missä me nyt ollaan? Me ollaan nyt, hei, nyt on oikeesti missä mä oon fiilis. Kuvittelet, että ollaan GeoGuessrissä. Tuolla suunnassa on meidän auto. Tuolla.
Ei kyllä todellakaan ole. Nähtiä. Se ei on tuolla. Mennään sinne sitten. Vanha Rauma, muutin mielipidettä just. 0-5, siis välitön. Eikö tie vanha Rauma? Tää on nyt just sitä epäpätevää matkaopastusta, mitä mä niinku vähän varoittelin katsojille, että niinku ei tästä tule mitään. Päivä 20. Vieläkään emme ole löytäneet Raumalta pois. Horisonttilla ei näkyy. Autua edessä. Pitääkö tässä nyt joku testamentti käydä pistään postiin? Joo, äkkiä. Johonkin kaarnapuoseen, jollain verellä kirjoittaa sulle. Se on ihan kuin Robinson Crusoe oikein. Vettä! Vettä! Mä en oo juonut piikkoa. Lihakset kyllä surkastuu. Kramppailee vaan. Vanhasta Raumasta tuli meidän koettelemus. Voi kuinka mukava olla täällä rantalomalla. Kyllä vaan. En olekaan ennen ollut Raumalla rantalomalla. Kinder. So good. Rauma kyllä osaa yllättää. Siis yhtäkkiä, kyllä. Yhtäkkiä ollaankin Portugalissa. Niin. Saadaankin vaan tämmönen niin kuin rantabaari täällä. Tuolla oli itse asiassa portugalilainen tuo. Kyllä. Omistaja kertoi meille tästä paikasta vähän, mutta siis täällä kun oli niinku keskikesällä. Ala. Voi vitsi. Niin siis. Musiikki soi ja on palmut. Kyllä. Ja palmut en ennen täällä Raumalla kasvaa näitä palmuja. Poroholma siis. Ihan 5-5. Lepimestä. Mutta pienemmän varmaan katsomassa. Tuolla jotain. Ei, tuolla on veneitä. Vissi näkyy joku. Mennä sinne päin. Let's go. Siis mä juttelin ton rantabaarin omistajan kanssa, se oli Portugalista ja vitsi miten rento ukko, siis tossa oli tosi kiva fiilis. Ja tässä on älyttömän kiva ranta myöskin ja täällä vissiin kesällä on just wakeboardaamissa tossa noin ja niinku aika kiva niinku tämmönen ranta täällä Poroholmassa ja tää Rauma yllätti mut kyllä erittäin positiivisesti. Kyllä. Me löydettiin niinku tosi kiva niinku just se vanha Rauma ja sit tää Poroholman lomakeskus on ihan mieletä. Tää on niinku ihan täydellinen tämmönen niinku kesänviettopaikka. Kesänviettopaikka, siis camping-alue löytyy tommosia hienoja vuokramökkejä. Vuokramökkejä on tuolla ja sitten on hienoja tommosia paatteja täällä, niin täällä on jotenkin tosi kiva tunnelma. Vielä ei hirveästi porukkaa näy täällä, mutta kesäisin niinku erittäin siis paljon purjeveneet täynnä tää koko valla. Kannattaa tulla Raumalle käymään. Kyllä. Siis tässä on joku tämmönen niinku kunnon lomakeskus täällä näin ja Rauma Express junakin löytyy. Mut hei, lähetään nyt Poriin täältä. No lähetään nyt Poriin täältä. Hemmetin Rauma. Älä nyt porita. Mulla on nälkä. Kyllä. Muuten oikeesti huikoa. Me ollaan täällä nyt Porissa. Etsitään parhaillaan turia. Porissahan vissiin syödään aika paljon niin lihapiirakoita. Se nyt tuntuu olevan kyllä niin koko Suomen semmonen perinneruoka. Tai niin kuin tuntuu, että joka paikkakunnan niin kuin semmoinen juttu on syödä jotain lihistä. Nyt sitä ruokaa oikein. Nyt ruoka. Se on varma tieto ilmeisesti, että tänne suuntaan. Mun sisäinen kompassini värisee tähän suuntaan. Miten nämä porilaiset sit puhuu? En mä siis. Ei mulla sinä mitään hajua. Tuommoisen linguistiikan siis ammattilainen. En ole mitään asiantuntija, mutta vois kuvitella, että se on jotain niin kuin Raamun myngiryksin kaltaista. Siis en mä tiedä. Mä en nyt ymmärrä, mikä sulla, niin sulla on joku ihme biiffi raamalaisia ja porilaisia vastaan. Ei joo, ei oo mitään vastaa. En mä haukua. Heidän kieltään. Heidän kieltään. Kuka tämän haukkuu ketä? Heidän kieltään. Heidän kieltään. No just joo. Tota noin. Täällä mitään toria. Täällä mitään toria. Skämmi alun perinkin. Se ei oo tori Poris. Saat 10 euroa, jos huudat, että mä oon raumalainen. Varmaan lauttaa täällä yhtään mitään. Miksi mulla on jotenkin semmonen olo, että porilaisella ja raumalaisella on vähän niinku semmonen sisällissota? Varmaan. En mä tiedä, pitääkö tää paikkaansa. Voi olla, kun porilainen tai Pori ässät tästä Rauman lukko, niin veikkaan, että siinä on kenties. Niin joo, kyllä. Voisi olla tämmöstä ainakin. Hei. Grilli Pori Oy, 190 metriä, 4.5, wow, nyt on muuten, tänne me mennään, se on takaisinpäin, tuolla, täällä täältä se on, löytyy, mutta Grilli hei Pori. Nyt herää kysymys, no mikä sun kysymys, missä sun turis täällä on, jos sen piti olla turilla, hei. Alun perin sä väitit, hei, Iiro, mä mietin vaan, että
että täällä varmaan on joku tori ja siellä yleensä on joku grilli. Mutta... No, mut löydettiin kuitenkin. Hei Iiro, haluatko ottaa kompostin käteen? Mä nyt päästettiin näin vähällä, että löysit kuitenkin perille. Tää on kuule siinä 1987. Pakko olla hyvä. Testa. Mennään. Mä otan porilaisen ja pienet ranskalaiset tuli. Näin kaikki mausteet. Joo. Mulle tulis noi makkaraperunat ja syönihannas tässä. Siis tässä on oikeesti valehtelematta joku... No tässä on tosi lämmin kuin... 28 000 astetta. Tähän ei tuule nyt siis. Joo, nyt on lämmin. Siis todella lämmin. Suoraan aurinko tuolta sillä... Siis täällä on kuumempi kuin siellä Rauman aurinkorannalla. Niin on. Aurinkoranta. Se on ikäinen aurinkoranta oikeesti. Porilainen on tämmönen, että tässä on kaksi paahtoleipää ja sitten tuolla välissä on metsästäjän leike. Ja sitten löytyy vähän mausteita. Olikohan tää, oliko tää metsästäjän leike? Mä voin katsoa viipäätä. Ei se välttämättä ollut. Mä nyt testaan. Tää näyttää kyllä oikein hyvältä. Elikkä porilainen on grilliruoka, joka koostuu kahdesta paahtoleivästä ja niiden välissä olevasta noin sentipaksuisesta palasta sipulimakkaraa. Sipulimakkara. Ja nykyään kyseistä makkaraa valmistetaan nimellä metsästäjä. On kyllä oikeesti aivan hyvä. Tää on muuten nälkä lähtee. Varmaan aika tommonen tommoski toi pihvi kyllä. On. Tää maistuu niinku makkaralle. Hyvä on. Nyt on testissä myös sieltä laivilasta haettu juoma. Le Pomme. Pommakki on kyllä yksi ihan mun lemppari ja tää maistuu vähän siltä, joten ihan 5/5. Tää on mukavan rapea, tämmönen pehmeä tää paahtoleipä ja hyvä pihvi, niin en valita. Tämänkin on, sanotaan, että 4/5. Nyt on mun kyllä sulla aika setti. Siis voi sanoa, että not gonna happen. Meinnätkö jaksaa kaikki? En todellakaan. Oliko ne oli pelkät makkaraperunat? Joo. Niinku aika reilu annos. No on. Ja näyttää aika kivasti tommosilta niinku grillimaustetuilta ja mullakin on tämmöset pienet rannut jos tähän porilaisen niinku, kylkeen. Jos mä niinku puolet tästä pystyn syömään, niin mä oon ihan tyytyväinen. Eikö se aika hyviä noin rannut? Oh. Tommosia grillipäitä. Joo ja mausteisia. Oikein hyvä. Se oli nopea visitti Porissa, tuli vaan syötyä siellä ja oli kyllä erittäin hyvät setit. Siis joo kyllä, rapeimmat ranut mitä on kyllä hetkeen syönyt. Tosi hyvät grillimätöt, mutta nytten mikäs sen parempaa kuin aivan täydellä mahalla vähän riuhtomaan frisbeitä. Kyllä, eli yhteri on menossa ja frisbeegolfaus olisi seuraavana vissiin. Kyllä, siis kun se on laji, jota olemme Iiron kanssa kyllä todella paljon harrastanut joskus. Vuosia sitten, kun asuttiin vielä Sastamalassa, niin siellä tuli heiteltyä aika aktiivisesti, mutta taidot on vähän ruostunut ainakin itsellä tässä vuosien saatossa. Eikä mä sitä oikeastaan oppinut koskaan kovin yli. No en mäkäs siis. Mua... Se on kuitenkin kiva laji, mutta ei saa kunnolla itse harrastaa. Joo, siis kun mä en osaa heittää silleen oikein päin. Ja mä en osaa heittää niin tällä puolella. Joo, meillä on just näin. Mutta katsotaan mitä tästä nyt tulee. Yyteri on myöskin erittäin kiva paikka. Voi, että siinä on kans oikeesti joku laskiskelin, että varmaan joku 8-9 vuotta, kun on viimeksi käynyt täällä niin hiekkasärkillä. Katsotaan lähteekö meidän kiekot lentoon täällä Yyterissä. Wow. On kyllä upean näköistä. Kyllä tämmöiset hiekkarannat vaan on hienoja. Siis kunnon Sahara. Kunnon Saharan autiomaa. Missä meidän frisbee golf? Missä on korit? Netin mukaan täällä pitäisi olla, mutta onko tämä skämmi? Rantalentopallo minigolf golf. Mutta missä frisbee golf? Nakuranta! No niin! Oho, mä en tiedä, täällä on semmonenkin munakari. Kirjaimellisesti. Sinne. Ei jumala. Siis kun mulla on nyt jo hiekkaa täynnä mun lenkkarit. Tuskan hiki. Siis tsekkaa toi puu. Siis, no juuri, se on puiden David Copperfield, kun hän metti levitoi ilmassa. Uskomatonta taikuruutta. On siinä kyllä. On se puu. Tuo on ihan väärä suunta. Kui... Ykkönen on täällä. Siis onko se tuolla jossain pisessä? On tämä kyllä. Väylä 10, 13, par 3. 11. Hei, no mitä jos me heitään 10, 11, 3, 4. Ihan sama. Voidaan me tästä vaan lähteä heittämään. Joo, olisi vaan tästä. Mitä tästä nyt tulee?
Tää on vasta harjoittelu. Tää on vasta harjoittelu. Huomenna otetaan sitten kuule Tampereella. Joo. Vihiojalla. Vihiojan mestaruuskisat. Frisbeegolfin Suomen mestaruus. Ai Suomen mestaruus. Joo, joo siis. Juu, juu. Skipatti kaiken kaarisen suoraan vaan finaalimme. Ai, ai. Ville, mitä sä teet? Ai, ai. Kärsin. Mä oon niin poikki. Ymmärrät sä. Koko päivä aurinkoa. Munakarin säikkä. Kuka se kuuluisa munakari on? Okei, tästä huomaa, että taitaa Viinkarjalla olla joku aurinkonpiste. Se on oikein. Kato, munakari. Minä vai? No nyt on ruokaa. Kyllä. Mitäs Kristiinan kaupungin ABC:tä? Nyt on Salesta haettu sapuskat ja matka jatkuu kohti Vaasaa. Ai että, kyllä vähän väsittää. Tänään on tullut aika paljon ajo. Jep, ja ihan niinku hiekkanen ulkosta. Ei ole ihan hiekkanen. Don't be. So done. Mulla on oikeesti joku auringonpit. Mä oon ihan sieka. Kohti Vaasaa vaan. Joo, Vaasaa nyt. Mennään nyt äkkiä. Vielä pitää joku 100 kilsaa ajaa. Siis mä en jaksa enää. Mä laitan tohon noin teota. Toi on mun ruutu. Toi on mun, okei. Okay. No, mennään sitten. Nyt on kyllä hienot maisemat. Nyt ollaan vihdoin Vaasassa. Mitkä on Iiron fiilis tällä hetkellä? Se oli väsyneet. Niinku, en mä tiedä. Ai oli niinku hiljaa tuon koko matkan. Mä tässä niinku, se huomioi varmaan, että mä torkuin tässä välillä sulle. Ai sä torkuit. Joo. Siis joo, mullakin on ihan veto en pois. En mä koko aikaa, mutta vähän sillä niinku. Ja nyt on vielä niinku päivän semmonen niinku kuumotuksien kuumotus edessä. Niin kyllä. Tai, että mitä? Ei niinku mitään takeita siitä, että päästäänkö me tuonne meidän majapaikalle. Niin. Täällä on kyllä niinku camping-alue myöskin, mutta se nyt tietty on kiinni. Kuka hullu nyt tähän niin, aikaan vuodestaan niin. Missään roadtripillä tai niin. Vaikka telttailemassa camping-alueella. Mä toivon, että tämmönen niinku, vähän niinku yleinen uimaranta voisi kuitenkin olla auki, jonne voitais mennä semmonen pieni sissileiri tekemään asiattomilta. Pääse kielletty. Voi, sanonko oikeesti mitä? Mä niin arvasin tän. Ei ilme. Niin hittoon me nyt mennään. Mitä nyt oikeesti? Ihan oikeesti. Pitäisikö ottaa tuon parkin tuohon hetkeksi miettiä, että mitä me tehdään? Palautun laatikko tästä. Heittää nyt ne roskat. Oho. Mä oon Google käteen. No, kyllä me joku paikka sit kuitenkin löydettiin. Me ollaan nyt matkalla tämmöselle Yjen-nimiselle leirintäpaikalle ja joku nuotiopaikka täällä mettässä nytten on ja kukaan meistä ei ollut varautunut siihen, että pitäis niinku tälleen vähän patikoida ja kaikki tommoset kamat on tommosissa vähän ärsyttävissä kasseissa, mitä pitää täällä nyt kantaa. Näytä meillä reitti, Iiro. Jonnekin tonne vai, minä tiedän. Tää tästä nyt vielä puuttuu. Reitti blogattu. Tämmösen ison kassin kanssa. Tätä on niinku maailman ärsyttävin kantaa. Kyllä se vähän ärsytti. Mutta me vihdoin päästiin tänne nuotiopaikalle. Täällä oli pari tyyppiä ennen meitä. Niin täällähän on hiillos. Me saadaan nyt tänne nuotiokin. Me ei varauduttu yhtään tämmöiseen säätämiseen. Mullakin on tämmöset hemmetin lenkkarit jalassa. Niinku nää on ihan märkän. Tää on niinku mikään ihan telttapaikka oo kuitenkaan, mutta juu. Kuinkohan terveellistä on lämmittää tämmöstä niinku tonnikalaa tässä purkissa? Mä veikkaan, että se ei oo mitään järin fiksua, mutta mä tein sen silti. Koska miksi? Ei. Selvittiin kun selvittiin tänne Vaasan mettiin. Oli kyllä oikeesti aikamoinen niinku motireissu tulla tänne näin. Siis, mutta niin. Nyt on teltat pystyssä ja viimeinkin. Myöskin riippukeinoja kaikki. Kyllä. Sitten vaan
Sakkon parin pian. Sakkon parin täällä meidän on tämmöisellä MR-keittimellä tonnikalat tuolla noin öljyssä vähän paistuu. Ja pistetään tota noin sitä hieman äkkärin päälle ja sitten vaan nukkumaan. Mä oon siis todella väsynyt. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, laittakaa ihmeessä peukkua ja seuraava osa tätä sarjaa tulee sitten myös Iiron kanavalle. Ja sitten viimeinen osa tulee myöskin tälle kanavalle, joten laittakaa myös tilausnappi painallukseen. Ja ei kai tässä muuta. Se on moro. Morjens.